Nosta tasoasi ja seuraa mitä uutta tapahtuu teknologioissa sekä tieteessä. Vain muutama minuutti viikossa, niin pysyt kärryillä ja saat ideoita uuden osaamisen tai toiminnan kehittämiseksi. Tervetuloa Big Science-kanavalle. Betonirakentaminen 3D-tulostamalla on ottamassa ison harppauksen eteenpäin. Tutkijat Singaporessa ovat onnistuneet soveltamaan ensi kertaa 3D-betonitulostusta myös kantaviin rakenteisiin ja suoraan paikan päällä, siis aidossa rakennusympäristössä. 3D-betonitulostus mahdollistaa monimutkaiset muodot ilman aikaa vieviä ja kustannuksia lisääviä muotteja. Uusi tekniikka mahdollistaa modulaarisen rakentamisen, jossa rakennusosia voidaan suunnitella entistä vapaammin ja tuottaa ne suoraan työmaalla. Alan ammattilaisten arvioiden perusteella automaatiolla saavutettiin kohteessa yli 40% säästö työvoimassa ja se oli myös yli 60% tehokkaampaa monimutkaisissa komponenteissa. On myös arvioitu, että 3D-betonitulostus käyttäisi jopa kolmanneksen vähemmän materiaalia verrattuna perinteisiin rakennustekniikoihin. Kiinalaistutkijat ovat kehittäneet hyönteisen silmää jäljittelevän bionisen silmän, joka mahdollistaa roboteille ja droneille harvinaisen kattavan havainnointikyvyn. Linssi perustuu banaanikärpäsen verkkosilmään ja sisältää yli 1000 mikrolinssiä 1,5 x 1,5 millin alueella. Tämä keinotekoinen silmä näkee samanaikaisesti eteen, sivuille ja kaikki liikkeessä olevat kohteet ilman, että se robotti joutuu kääntymään. Uutta on myös se, että silmään on yhdistetty kemiallinen anturikerros, joka toimii eräänlaisena keinotekoisena hajuaistina ja voi tunnistaa vaarallisia kaasuja. Tutkijat testasivat järjestelmää pienessä robotissa, joka kykeni väistämään esteitä ja reagoimaan ympäristöön aiempaa nopeammin ja luotettavammin. Tulokset on julkaistu Nature Communications-lehdessä. Saksalainen Fraunhofer ISE on kehittänyt uuden energiatehokkaan tavan tuottaa dimetyyli-eetteriä, ja tämä voi vauhdittaa merkittävästi vetytalouden kehittymistä. Dimetyyli-eetteri, eli DME, on ympäristöystävällinen ja myrkytön kaasu, jonka energiatiheys tilavuuteensa nähden on suurempi kuin ammoniakilla, ja tämä voi helpottaa vedyn kuljetusta ja varastointia. Uusi Indigo-niminen prosessi yhdistää kemiallisen synteesin ja tislaamisen samaan vaiheeseen. Tämä vähentää energian kulutusta ja laskee tuotantokustannuksia yli 25% verrattuna perinteisiin menetelmiin. Tutkimus on osa hanketta, jossa on selvitetty aurinkoenergialla tuotetun metanolin ja DMEn teollista valmistusta Chilessä. Tutkijoiden mukaan DMEllä on valtava markkinapotentiaali aina nestekaasun seosaineista kestävän lentopolttoaineen raaka-aineeksi. Tavallisista nappikuulokkeista voi tulla yllättäen uusi työkalu aivoterveyden seurantaan, näin kertoo tuore kansainvälinen tutkimus. Tutkijat ovat havainneet, että kaupallisesti saatavilla olevilla kuulokkeilla pystytään mittaamaan kuulossa hienovaraisia muutoksia, jotka antavat vihjeitä siitä, miten aivot voivat ja miten ne toimivat. Tekniikka tarjoaa siis helpon ja huomaamattoman tavan arvioida aivojen kuormitusta ja kognitiivista hyvinvointia arjessa. Kuulokkeiden akustiset anturit tunnistavat vasteita, joiden avulla voidaan arvioida esim. Keskittymistä, oppimista ja varhaisia merkkejä kognitiivisesta heikkenemisestä. Kokeissa tekoäly luokitteli aivojen kuormituksen 4 tasolle ja nämä tulokset vahvistettiin perinteisillä EEG-mittauksilla. Teknologia voi tuoda uusia ratkaisuja opetukseen ja terveydenhuoltoon sekä turvallisuuskriittisiin ammatteihin, jossa ylikuormituksen tunnistamatta jättäminen voi johtaa vakaviin seurauksiin. Nyt on löytynyt uusi tapa hyödyntää merten aaltoenergiaa. Japanissa Osakan yliopistossa on analysoitu laite, niin sanottu gyroskooppinen aaltoenergiamuunnin, joka tuottaa sähköä kelluvan rakenteen sisällä pyörivän vauhtipyörän avulla. Kun aallot liikuttavat tätä laitetta ylös ja alas, sisällä pyörivä gyroskooppi alkaa prekessoida eli muuttaa pyörimissuuntaansa, ja tämä liike pyörittää generaattoria. Toisin kuin perinteiset aaltoenergialaitteet, tämä gyroskooppinen ratkaisu toimii tehokkaasti laajalla aaltojen taajuusalueella, eli vaikka meren olosuhteet muuttuisivat jatkuvasti. Ja tutkimuksen mukaan oikein säädettynä laite voi saavuttaa teoreettisen maksimin eli 50% energian talteenoton kaikilla aaltotaajuuksilla. Lisätiedot kaikista näistä aiheista löydät linkeistä videon alta. Kiitos katsomisesta ja kommentoi myös, mikä oli tällä kertaa kiinnostavin uutinen. Muista myös tilata kanava, niin saat nämä kiinnostavat ja tärkeät teknologiauutiset helposti videona joka viikko. Ja muista, että jos et kehity, taannut. Nähdään seuraavassa videossa.